Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Mä aiotaan vinkata teille T.J. Klunen kirja Talo taivaan sinisellä merellä. Tää fantasiakirja on oikeastaan luokiteltu aikuisten kirjaksi, mutta me ollaan vakaasti sitä mieltä, että se sopii luettavaksi myös nuorille. Kirjan päähenkilö on sosiaalityöntekijä Linus Baker, joka työskentelee maagisten nuorten huolenpito-osastolla. Se tarkoittaa sitä, että lapset ja nuoret, joita Linus työssään kohtaa, on kaikki jollain lailla maagisia tai erityisiä. Linus lähetetään komennukselle salaperäiselle, todella kauniille saarelle, jossa sijaitsee varsin erikoinen orpokoti. Linuksen tehtävänä on selvittää, voisiko tämän orpokodin lapset saada aikaan maailmanlopun. Siellä kun asuu maahinen, metsänhenki, traakki, ihmissylikoira, tunnistamaton vihreä otus ja tietysti pieni antikristus. Orpokotia johtaa hurmaava Arthur, joka aiheuttaa Linuksessa välillä omituisia sydämen tykytyksiä ja haluaa unohtaa koko tehtävä täysin. Talo taivaan sinisellä merellä on ehdottomasti yksi mun vuoden 2021 suosikkikirjoista. Nämä hahmot on ihastuttavia ja mä itse kiinnyin erityisesti näihin maagisiin väärin ymmärrettyihin lapsihahmoihin, koska kuka muka voisi vastustaa sirkuttavaa traakkia tai hyväntahtoista vihreätä olentoa. Tämä kirja käsittelee kauniisti erilaisuutta ja sen hyväksymistä ja muistuttaa lukijaa siitä, että lapsi on lapsi huolimatta lähtökohdistaan tai tilanteestaan ja että on aikuisen vastuulla taata lapselle hyvä ja turvallinen elämä. Talo taivaan sinisellä merellä kannattaa ehdottomasti lukea, jos haluaa nauttia viihdyttävästä, koskettavasta ja hauskasta tarinasta. Tätä kirjaa me suositellaan erityisen lämpimästi.